Lentää voin, en keksi muuta tähän lauluun. Sä oot ihan surkea laulamaan, herra mies. Ja kun mun piti osallistua Idolsiin. No sitä ei kyllä koskaan tapahdu. Stadissa. On. Nyt ollaan stadin sykkeessä. On kuuponi. Joo. Ai! Ei, oman kautta! Rauhoitu pikkupukki. Mennään nyt sinne jännälle talolle, missä se Idols on. Ai koe esiintyminen. Osta kello, osta kello, osta kello! En mä ehkä, sori. Kaikki kuolevat tähän tynnyriin! Tynnyri? Minä voisin ostaa siellä. Tynnyri! Nyt kävellä. Onpas paljon porukkaa. Emme ole nähneet vuosiin laulajia. Kukaan ei ole enää hyvä laulamaan näinä päivinä. Kissani on samaa mieltä. Kukaan ei laula uuperaa. Sinusta nyt ei ole mitään. Hänellä on kyllä hyvä tulkinta laulusta. Nyt tarvitsemme jonkun, joka osaa laulaa. Me näyttää taitas, herkkumies. Täälläkö ne tuomarit on? Joo. Nyt kyllä joku päänäkkiä. Laulamaan! Niin juu, näin juuri. Hei, Sirkku! Se ei nyt ainakaan osaa laulaa! No ei niin. Haloo, anteeksi, mä olen herkkumies ja mä tulin laulamaan. Tosi. Menny! No siis mä ajattelin laulaa semmosen hienon laulun. Noni, anna mennä, herkkupoika. Mä pyörin ja heittelen pukkiin ja pyörin ja heilun. Ja sitten mä katon olla ja sitten heilun taas. Ja sitten voisin ehkä lentää ylös taivaisiin lentävällä hepolla. Jee, hyvä herkkumies. Sehän oli mahtavaa. Enkore, kännis. Ai, te tykkäsitte! Jee! No ei se nyt niin. Hyvä herkkumies! Herkkumies, sä oot mun sankari! Sä oot niin hyvä laulaan! Hyvä!